Tavaratalon pääovien yläpuolella on ollut vuosia suuri ulkokello. Kaikki kaupunkilaiset tietävät sen. Kellosta katsotaan aikaa ja sen alapuolelle sovitaan treffejä. Kaikki rakastavat sitä kelloa. Joku on jopa nimennyt lapsensa sen mukaan. Kelloksi. Eräänä kamalana päivänä, juuri ennen joulua, rakastettu ulkokello oli pysähtynyt. Viisarikaan ei värähtänyt. Kaupunkilaiset olivat kauhuissaan. Kello, älä tee meille näin! Joku huusi. Kellon koneisto ei ollut pettänyt yli miljoonaan vuoteen. Ei edes silloin, kun oli jääkausi ja mammutit käyttivät sitä tikkatauluna. Ihmisiä kerääntyi ihmettelemään pysähtyneen kellon ympärille. Moni oli ihan hiljaa ja suu auki. Joku huusi korjaajaa apuun. Kellon korjaaja tulikin pian katsomaan kelloa, mutta pudisteli päätään toivottomana. Mitään ei ollut tehtävissä, koska kellossa ei ollut mitään vikaa. Se ei vaan toiminut. Kellon luo saapui toimittajia, poliiseja, ambulansseja, palokunta ja maailman parhaat kellopsykiatrit, mutta mikään ei auttanut. Hallitus ja presidentti julistivat hätätilan. Kenelläkään ei ollut enää joulumieltä. Joku poltti joulukuusensa ja hoki, ei tunnu joululta, ei tunnu joululta. Kaikki toivoivat, että voi kun joku osaisi tehdä jotain. Tavaratalon leluosaston ikkunassa Petteri-poika, turpoauto ja mallanukke seurasivat tilannetta huolestuneina. He tekivät rohkean päätöksen. Jonkun on pakko mennä kellon sisälle katsomaan, mikä siellä oikein oli hätänä. On varmasti jotain, mitä korjaaja ei ole huomannut. Mutta nyt kelloa vartioitiin tiukasti. Poliisit olivat eristäneet sen, eivätkä päästäneet ketään lähelle. Mutta joukko ei lannistunut tästä. Oli pakko hämätä. Rohkea mallanukke hyppäsi turpoauton päälle ja he huristivat poliisien ohi hurjalla vauhdilla. Katsokaa, minä ajan ilman käsiä! Malla huusi ja poliisit lähtivät pillit soiden perään. Samaan aikaan Petteri käytti tilaisuuden hyväkseen, hyppäsi kellon taakse ja avasi sen takalevyn näppärästi ruuvimeisselillä auki. Petteri puikahti sisälle kelloon ja katseli ympärilleen. Kellon keskellä oleva koneisto oli ihan hiljaa. Petteri tökkäsi sitä. Koneisto huudahti, ulos täältä senkin mallottava takara. Petteripä ei välittänyt solvauksesta, vaan kysyi, mikä sinulla on hätänä? Ensin kellon koneisto ei sanonut mitään, mutta murahti sitten hiljaa. Mulla ei ole koskaan lomaa ja väsyttää. Mulla on veto ihan loppu. Ja kaikki vaan luulee, että on niin helppo olla kello. Mut kuule kakara, ei ole. Minä olen lapsi, enkä kakara. Petteri sanoi tiukasti ja kellon koneisto jatkoi. Mulla on kauhea vastuu koko ajan, että ihmiset ei myöhästy. Ja kello purskahti itkuun. Turpoauto ja mallanukke olivat harhauttaneet poliisit ja olivat myös tulleet kellon sisälle. Mä tiedän, Malla sanoi kellon koneistolle. Sä tarvitset lomaa. Kellon koneisto näytti ilahtuneelta. No, olisihan se mahtavaa, jos meitsi pääsisi vaikka Lappiin katsomaan joulupukkia. Petteri, Malla ja Turpo katsoivat toisiinsa. Tämä järjestyy kyllä. Malla hyppäsi auton päälle. He huristivat tavaratalon matkatoimistoon, josta kellon koneistolle järjestyi viikon loma Lappiin. Kellon koneisto vilkutti iloisena. Mä tuon sitten tuliaisia! Se hihkui ja hyppäsi lentokenttäbussiin. Matkan aikana koneiston virkaa toimittivat Malla, Petteri ja Turpo. Viikon kuluttua kellon koneisto palasi iloisena lomaltaan. Se oli tavannut joulupukin ja laukku oli täynnä tuliaisia. Ihmiset katsoivat virkeää kelloa taas iloisena ja joulumieli oli pelastettu. Toiveet toteutuvat.